Lauri, tänään on juteltu Gapsin tapahtumassa automaatiosta. Miten se muuttaa työelämää ja minkälaisia vaikutuksia sillä sun mielestä on? No se on enemmänkin jälleen kerran mahdollisuus enemmän kuin uhka. Ja nyt kun näki tänäänkin esimerkkejä, että miten se poistaa sitä turhauttavaa työtä, mitä ihmiset loppujen lopuksi välttämättä ei halukkaan tehdä. Että se vapauttaa sitä aivokapasiteettia ja kaistaa tehdä niitä asioita, jotka oikeasti on mielekkäämpiä, jotka haastaa yksilöitä. Eli se vankisti omaa ymmärrystä siitä, että se automaatio tosiaankin on täällä jo tänään. Ja toisekseen, että se on positiivinen asia, rakentava asia, enemmän kuin sellainen, mitä pitäisi pelätä. Ihan erinomaista. Kiitoksia, että kävit. Mites automaatio tälleen sanana ja teemana yleisesti? Minkälaisia tunteita ja ajatuksia automaatio herättää? Ensimmäinen tuli mieleen meidän kaikkien koulutusten hallinta, automatisointi, päästä SAPista eroon siinä puolessa, että saataisiin kevyempi, ihmisystävällisempi ratkaisu siihen kokonaisuuteen. Mites tämmöiset tapahtumat yleisesti, niin minkälainen fiilis täällä vallitsee ja onko ollut hyvät tarjoilut meillä? Toivottavasti näitä on säännöllisesti eri aiheiden piiristä, niin tänne on aina mukava tulla. Ja tarjoulut on aina hyvät.